No niin, moikkuli moi! Tervetuloa tänne! Moi! Minä olen Roosa ja tervetuloa tänne mun videon pariin. Tää alkuvuosi on lähtenyt ihan huipusti käyntiin. Ei voi muuta sanoa. Mä oon parin vuoden aikana seurannut tollaista kuin fitnessmallikilpailu. Ja nytten se konsepti muuttui wellnessmallikilpailuksi. Mäkin sisko vinkkasi sitten tällaista kuin wellnessmallikoulutuksesta. Niin mä päätin sitten sinne osallistua ja ilmoittauduin sinne tuossa vuoden lopussa. No, tammikuussa alkoi sitten tää wellnessmallikoulutus ja se on ollut kyllä tosi inspiroiva ja on ollut kyllä mahtavaa porukka siellä meillä. Ja sitten tammikuun alussa, en osaa puhua, niin aloitin sitten tämmösen kuin cross-trainingin, tai menin tämmöiselle cross-trainingin peruskurssille. Ja siellä ollaan päästy harjoittelemaan kaikkea mahdollista kahvakuulilla ja tangoilla ja kehonpainolla ja kuminauhoilla ja kaikilla. Ja niin, videossa ei ollut siis tarkoitus keskittyä pelkästään tähän mun tammikuun ja helmikuun kuvioihin tai alkuvuoden kuvioihin, vaan me ollaan siis Sarkin kanssa puhuttu tässä jo vähän aikaa yhteen muuttamisesta ja sitten me käytiin tammikuussa kattoo yhtä kämppää ja se oli ihan sika hieno. Me oltais niin haluttu se, mutta sitten se sai joku perhe. Sitten lopulta niin ei päästy muuttaa ja sitten oltiin ihan surullisia, että nyt kun me ei saada ollenkaan mitään kämppää eikä päästä elämään kämppisäämää yhdessä. Ja sitten Sarkki rupesi kattoo jo yksiöä ja täältä Valkeakoskelta, kun se halusi Hämeenlinnasta muuttaa takaisin Valkeakoskelle. No sitten olin siskon luona viettämässä tai me oltiin syömässä vissiin tai jotain. niin. Olin siis mun siskon luona ja sitten Sarkilta tulee viesti, että nyt hän oli löytänyt sitten ihan täydellisen kämpän meille ja ei vitsi, siis niiden kuvienkin perusteltiin vaan, että nyt äkkiä pitää saattaa ja päästä kattoo sitä. No sitten päästiin heti kattoo sitä ja se oli kyllä ihan täydellinen, että ihan perfect. Ja sit se on niin hassua, että me ollaan tavattu elokuussa ja nyt me muutetaan jo niinku yhteen. Love at first sight, niin kuin toi sisko tuolla sanoo. Ja niin, mutta se on jotenkin ei ole vaan vieläkään käsitä sitä, että tässä nyt oikeasti muutetaan. Ja pääsen täältä, siis täällä alkaa siis julkisivuremppa täällä mun kämpässä ja sitten täällä on jotain putkiremppaakin, niin huikeeta päästä täältä pois. Olen siis niin innoissani, että pääsen oikeasti sisustaa sitä kämppää ja sitten meillä on tällaista kertokäyttö. Ollaan piknikillä Annin kanssa. Jei! No niin, nyt ollaan täällä kämpässä. Vähän kaikuu, mutta täällä ei ole mitään tavaroita. Ihan muutama tuotu vasta. Ja tänään illalla olisi tarkoitus mukamat tuoda, tai noin isommat. Multa tulee sohvaa ja keittiön pöytää ja sitten iso semmonen 180 sänky ja ne pitäisi kaikki tänne kaataa ja kantaa. Ja sitten olisi lipastoa ja kaikkea. Mut niin, nyt sitten pieni tämmönen touri ennen kuin tänne on kamat tuotu, niin mä näytän teille. No niin, tällaista täällä keittiössä. Eli uuni ja hellat. Meillä on induktio, niin kaikki on uutta. Sitten jääkaappi on uusi. Ja sitten meillä on astianpesukone. Mulla ei ole ollut astianpesukonetta edellisessä kämpissä, paitsi on kotona tietty. Niin parasta kun se on kanssa täällä, niin ei tarvitse koko ajan tiskata. Mut joo, tämmönen on tää. Sitten tullaan olohuoneeseen ja keittiöön. Tää on ihan tosi iso.
Pitäisi katsoa mihin näitä kaikkia tavaroita laitetaan. Sitten me mennään täältä. Elikkäs täällä on tuleva Sarkin huone. Niin. Sitten tässä on hyvä, kun tässä on tämmönen niin kuin jaottelu, että Sarkin huone, Roosa huone. Ja tässä tullaan sitten mun huoneeseen. Se on tämmönen 4-mallinen. Tadaa! Ja tästä tulee meidän vaatehuone. Ja sitten meillä on tämmönen jäätävä ulkovarasto vielä täällä ja näin, mutta vessasta ja kaikista muista mä näytän sitten myöhemmin, kun ollaan saatu sisustettua. No niin, moi! Nyt on siis torstai. Loppusiivauksen just tein ja niin. Aika haikeet fiilikset lähteä täältä. Täällä vuoden asuin ja oli kyllä hieno vuosi tässä kämpässä, mutta siistiä muuttaa Sarkin kanssa sinne isompaan ja kolmiaan, että on vaan niinku 1 ja 34 neliöä, niin se on kuitenkin 72 neliöä. Että siis huomattavasti isompi. Ja niin, uudet tuulet puhaltaa, miten se sanotaan. Mutta me otetaan video sitten huomenna, että miten ensimmäinen yö meni. Ja Sarkki on siis nyt muuttamassa noita kamppeita Hämeenlinnasta tonne meidän sinne kämpille. Nähdään sitten huomenna aamulla. Moikka! Moikkuli moi! Täällä sitä nyt ollaan, eli on lauantai-aamu tai päivä, kello 12. Miten se nyt ottaa? Joillekin aamu ja joillekin päivä. Mutta ollaan nyt 2 yötä täällä Sarkin kanssa nukuttu ja niin, on ollut kyllä tosi kivaa ja me ollaan katsottu vähän Game of Thronesia ja vähän. Ja sitten saatiin noin huoneet sillain suht järjestettyä jo ja sitten te näette tässä tyhjän tuolin ja sitten Sarkki voi tulla tänne. Eli tässä on ystäväni Sarkki, jonka kanssa muutettiin siis yhteen. Tässä on pari päivää sitten ja niin. No miltä se on tuntunut? Tosiaan minä olen Sarkki ja se on ollut erittäin kivaa asua nämä pari päivää Noskin kanssa. Siis tää kämppä on ihan superkiva. Tilaa riittää. Kyllä. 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 Meidän kohdalla mussi. No niin. Kerros nyt sitten, että minkä takia niin sun näkökulma tästä, että minkä takia sä muutit tänne. Ja just miksi mun kanssa? Ja siis kuten varmaan nyt te tiedättekin jo, niin me tutustuttiin silloin koulun alussa. Sitten vaan synkkäsi ihan sika hyvin ja sitten meistä tuli tosi nopeasti kavereita. Hyviä ystäviä. Ja no sit se lähti vähän sille aika napsauksesta se idea niin kuin muuttaa yhteen ja sit se vaan tapahtui. Niin, nää on tapahtunut tosi nopeasti ja kun on meant to be, että just tää loma tuli tähän ja että jos olisi ollut koulu, niin ei olisi kyllä saanut mitään. Joo, ei olisi ollut aika raskasta. Mutta niin, ja nyt täällä ollaan ja ihan sikakivaa. Ja katsotaan nyt miten tää lähtee tästä etenee. Pikkuhiljaa laitetaan tavaroita. Ainakin nyt pari päivää on mennyt nyt erittäin hyvin. Kyllä. Sitten mitä arki tuo tullessaan, mutta me ollaan justi yökylälty toistemmekin luona ja nähty toisen arkeen, niin ihan silleen tuttua juttua, että ei mitenkään. Niin. Ja sitten niin, ja arki alkaa tosiaan 2 päivän päästä, että
Niin, sitten meitä koetellaan. Niin. Ja sitten matkustetaan sitten noin matkat yhdessä autolla ja Niin. niin. Mutta kyllä se onnistuu. Onnaa. Et niin, ja kohta tulee kesäkin ja sitten ei tarvitse ajella ja... Niin. Ei tarvitse ajella. Niin, koulu loppuu ja mennään Niin. Juu, mullakin on peräti niin 50 metriä tonne töihin. Tosi pitkä matka. Niin, olen kyllä aina miettinyt sitä, että vois aloittaa tämän vlogkailun ja on aina halunnutkin, mutta ei oikein ole sitten ei ole tullut hommattua kameraa, että nyt sain ton kamerankin hommattua ja näin, niin. Ja sitten kyllä nyt varmaan osa syynä on myös toi Wellness-mallikoulutus ja Wellness-mallikilpailu, että senkin takia halusin sitten tänne mun YouTube-kanavan sitten pyöräyttää käyntiin. Mutta voin kyllä luvata Nouskin puolesta hyvää matskua, että tää on tämmöstä huumoripitoista ja Kyllä. virtsakkaa meininkiä. Kyllä, seikkailua. Mitä te haluaisitte nähdä, minkälaista videoa? Että olisiko se sitten My Day-tyyppistä vai asunnon esittelyä vai sisustusvideo vai treenausvideo vai jotain ruokavideoa tai... Kaikki hoituu. Kaikki kuulet täältä tulee sellaista matskua ja niin, että sitten niin. Ja painakaa peukkua, jos tykkäsitte videosta. Ja sitten jos ette vielä mua seuraa, tai ette varmaan mua seuraa, niin pistäkää kanava seuraustilaukseen ja näin. Kyllä. Yes. Ja kiitos minunkin puolestani, että ehkä mua nähdään Kyllä. näillä videoilla, kun täällä kampessa hyörin. Että ainakin tuo taka-alalla, jos seikkailen. Mutta... Niin. Moikka moi ja Heippa! hauskaa päivää, heippa!